Koska TES TV oli maamme ensimmäinen TV-kanava, niin Raninien lastenohjelma oli maamme ensimmäinen lastenohjelma. Irja ja Matti Raninin lisäksi vakituisina avustajina olivat Kasper ja Eulaalia Kenkkunen. Trai trallalla, trai trai trallalla, trai trai trallalla, trai trai trallalla. Hei hei, täällä Kasper. Hei, ja Matti Rani. Hei. Tämä löytyy tuolta teatterimuseosta, tämä rakas ystäväni Kasper, joka siellä nyt sitten historian lehdillä kuivattelee itseään hikeään, kun hän aina niin häärää niin kauheasti, niin tahtoo tulla pieni pintahiki. Niksulla on TV:n päätähti. Niksulla on TV:n päätähti, kyllä. Mm-hmm. Tästähän se kaikki oikeastaan alkoi. Niin, vuonna 60. Vuonna 60, joo. Loppukesää oli silloin. Joo. Eeri Kalle sanoi minullekin, että sinä sitten ohjaa dokumentteja ja sitten Niksulla TV:tä. Joo. Mä muistan hyvin kun Kalle sitten soitti siitä meille. Ja Irjalle tietysti ja sitten kysyi, että miten onko teillä on tämä perhe, että lähtisittekö te mukaan. Ja hän pidettiin sitten perheneuvotteluja ja tärkeintähän oli se, että pojat suostuivat lähtemään. Ja me luvattiin niille sitten se, että vain niin kauan kun niistä se on hauskaa, niin hommaa tehdään. Ja se oli meillä semmoinen gentleman agreement. Mutta kun se oli kerran viikossa, niin me katsottiin, että siitähän tulee sitten melkein 1000 markkaa kuussa, että se on pienelle perheelle iso raha. Nyt tarvitsisi saada työtä, josta saisi vähän semmoista mojurahaa, semmoista erikoisrahaa, semmoisia erikoistarkoituksia. Niin, no katos, juu. No olihan se ihan kiva homma ja me katsottiin, että se riittää meille oikein hyvin. Ja siitä se lähti. Alkuaan se oli sellaista, että me näyttelimme siinä studiossa omille lapsillemme sitä Kasperia. Ja yhdellä kamerallahan silloin pelattiin. Aina kun tulitte studiolle, se oli torstaipäivä, joka torstai tämä näytös iltapäivällä, niin sinä tulit Irjan kanssa sanomaan, että nyt meillä on tämmöinen ja tämmöinen aihe. Joo. Me tarvittaisiin tässä nyt sitä ja sitä sitten. Sitä kovalla kiireellä sitten haiskeltiin, jos ei teillä ollut mukana sitä. Joo. Kerran oli muun muassa semmoinen homma, kun lasten ruokailu, hyviä tapoja, pöytätapoja pitää esittää. Ja hankittiin sitten siihen 4 valkoista hiirtä. Pistettiin siihen pöydälle. Siis valkoiset hiirethän ei hyppää pöydältä pois. Ja niitä seurattiin ja te sitten äänellä puhutte niiden hiirien repliikkejä, että kuinka tässä perheessä nyt on niin huonosti syöty, että noin on roiskittu ja jätetty lautaselle, jossa oli aika hyvä kuvallisesti, kun seurattiin kameralla näitä hiiriä. Toi on hyvä idea, että siitä vaan muidenkin käy. Muidenkin käy. Ja se oli yksinkertainen halpainen, hiiret oli siellä jo valmiina jossain toisessa ohjelmassa. Annattiin vaan mukaan. Joo. Kyllä meillä oli, meidän ilomme oli se, että pojat viihtyi siellä studiossa ja siitä se syntyi se fiilis. Meillähän sehän oli puoli tuntia normaalisti, mutta sitten muistan kerrankin, kun minut niin kuin kutsuttiin tulla tänne kuvasta pois ja seuraava ohjelma tekijä ei ollut tullut, jatkakaa vielä puoli tuntia. Just. Ja sitten, tyypillistä Tessissä. No tyypillistä Tessissä, joo. Ja ehkä siihen aikaan se ohjelma systeemi oli sillä, että joku saattoi olla tulematta, kun ei oikein viittinyt. Niin tämä on otettu silloin niin sanottu mainoskuva silloin 60 vuoden alussa, kun tämä aloitettiin tämä homma. Oikeastaan taisi olla syksyllä. Syksyllä 60. Joo. Ja ne oli ensimmäisiä ohjelmia, sitten vesiväreillä siinä Martti piirteli ja muuta, ja oli niin mainio, sitten hänessä oli kuva, ja hän siinä piirsi, niin sitä oli kupissa, oli sitä ihan kasvaina pensseli. Sitten hänen tuli jano, niin hän joi sen kupissa olevan veden. Ja meidän saada hyppikohtauksia, jos se näki mitään. Mutta eihän se nyt kovin myrkyllistä on tämmöinen vesi, ja siitä hän sammutti pahimman janonsa. Tämä on vanhin poika Markku. Ja sitten tässä on Matti poika, nykyään näyttelijä Kaupunginteatterissa. Nämä on niitä 60-luvun syksyllä otettuja kuvia. Ja tässä on sitten Mikko.
trai trallalla, trai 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 trai trallalla. Tässä on sitä itse Niksu, sehän oli nodditarina, englantilainen nodditarina. Ja tässä on tämä Niksu, joka siellä marionettina liikkui niissä pienoiskulisseissa, jotka sinne sitten rakennettiin. Ja tässä on kuningas. Tämä kuuluu myöskin hyvin tarkkaan näihin Niksu-tarinoihin. Samoin kuin tämä talonmies, joka oli hyvin tärkeä. Jää puhuu tamperelaista, se oli mun ääneni. Mä olin Tampereelta tää talonmies ja mä olin Kyllä varmaan näes, niin mä tiesin kaiken. Ja mulla oli luutakin välillä teipattu tuohon käteen, se jollain tavalla kulki mukana ja kyllä näin on varmalla. Tämmöttiä oli. Ja sitten oli tietysti tämä Kasper niin kuin oli alussa. Ja tässä on tämä Eulaalia Kenkkunen, joka oli kaiken pahan alkuja juuri. Alexandria Riepaale, niin kuin hänen taikasanansa oli. Alexandria Riepaale. Ja sitten tapahtui kummia. Se alkoi nimittäin nimellä Raninin TV-perhe. Se oli ensimmäinen nimi. Se oli ensimmäinen nimi. Ja siksi tuli sitten äitinikin siihen mukaan. Jossain vaiheessa. Pisaramummi oli siinä aina silloin tällöin joskus. Oli ja sitten yhä enemmän, koska hän hallitsi jonkunlaisen oman piirinsä siinä, että saatiin niin kuin enemmän variaatiota ohjelmasuunnitteluun. Mua käytettiin sitä tietysti näyttelijänä hyväksi. Siellä oli Robin Hood-sarja, joka tuli. Mähän spiikkasin sen aina. Niin, joo. Sen ja luin ne kaikki roolit siis. Ja ihan lennosta vaan. Se nauhoitettiin kertaheitolla. Joo. Oli semmoisessa, mä muistat ne äänityskopit, jotka oli semmoisia, että pieniä porsaskarsinoita. Ja siellä oli sitten se, ja sehän lähti, ei ollut mitään digitaalista synkroonia olemassa, ei muuta kuin kertaheitolla yritettiin, että nyt lähde, ja sitten lähdin. Ja sitten kun se ajettiin vielä ulos, kun ei synkroonia ollut, niin minä menin kotiin ja katsoin kotona sitä. Ja mulla oli puhelin auki ja otin kellossa aikaa. Nyt ollaan 2 sekuntia jäljessä ja se oli suora yhteys studioon. Sitten sitten taas saavutettiin suunnilleen se synkronitaso, mikä siinä oli. Minusta se oli kaikkein crazinta, mitä televisiotyössä voi olla. Mä muistan, meillä oli kerran ohjelma eläimistä, koirista, ja meillä oli joku koira siinä, ja puhuttiin siitä koiran suhteesta lapsiin, että miten, ja minä väitin siinä ohjelmassa, joka tuli suorana sitten, tietysti kaikkihan oli suoria, mitään ei nauhoitettu, niin väitin, että kyllä koira aina tajuaa, milloin lapsi on kysymyksessä, että koira ei punaise lasta. Kunnes Reino Hirviseppä, Palle soitti mulle jälkeenpäin. Nyt sinä, Matti, puhuit väärää todistusta. Kyllä koira on vaarallinen lapsellekin, jos lapsi oikein ärsyttää. Että näin ei saa lapsia saada uskomaan siihen, että koiralle voi tehdä mitä tahansa. Niin, että mikä tahansa. Mitä tahansa, kyllä koiralla on rajansa. Mutta normaali peuhaaminen, senhän koira ymmärtää. Mutta että hän varoitti, se jäi mieleen, että näitä seurattiin ja näitä kommentoitiin. Mä muistan erään yllätystapahtuman, kun meillä oli 100 niksua. Ja sen jälkeen, kun se oli loppunut, niin ketkä siellä eteisessä meitä odottikaan? Väinö Nurmimaa ja Karl Leder, jotka sanovat, että nyt lähdetään. Ja siellä oli Väinö Nurmimaan bemari ulkona odottamassa. Hän heitti meidät takapenkille, Irjan ja lapset ja minut, ja sitten mentiin lujaa. Helsingin kadut olivat silloin vielä aika tyhjät. Et silloin voitiin mennä, ja Väinö vielä sanoi, että tuntuuko munuaisissa? Hän huutti siellä, kun oikein painu takapenkkiä vastaan tuo selkä. Vanha ralliajaja. Ja mentiin jäätelöbaariin. Ja syötiin isot annokset jäätelöä kaikilla herkuilla. Ja sitten takaisin studioon. Se oli semmoinen ikimuistettava tapahtuma.